Mä oon Suvi Röytiö, oon Oulun ammattikorkeakoulussa liiketalouden yksikössä juridiikan lehtorina ja opetan liiketalouden opiskelijoille perusjuridiikkaa ja toimin myös oikeustradenomi-opiskelijoiden osaamispolku vastaavana. Mä tykkään käyttää opetuksessa tämmöistä Presemo-aktivointityökalua, jota käytän sekä luokkaopetuksessa että sitten etäopetuksessa. Arvelisin, että siitä on noin parisen vuotta tai puolisentoista vuotta aikaa, kun tämä on tullut meillä käyttöön, tämä Presemo-aktivointityökalu, ja otin sen heti alusta käyttöön sitten opetuksessani, koska olin sellaista kaivannut. Opetuksessa mä voin opiskelijoille laittaa avoimia kysymyksiä tai esimerkiksi monivalintakysymyksiä tai sitten semmoisia asteikkovalintajanoja voi avata opiskelijoille ja opiskelijat voi sitä esimerkiksi omalla kännykällä sitten käyttää ja vastata niihin kyselyihin. Opiskelijapalautteissa, mitä kerätään, niin se näkyy siellä positiivisena palautteena, että opiskelijat on antanut avoimissa vastauksissa positiivista palautetta siitä, että on käytetty monipuolisia menetelmiä ja on niitä aktivoivia kyselyitä ja aktiviteetteja siinä opetuksen lomassa. Kyllä ne opiskelijat on selkeästi vireämpiä siinä opetustilanteessa. Ja toki etäopetuksessa tykkään myös siitä, että mä saan sen kontaktin sillä tavalla opiskelijoihin, että mä näen, että he vastaa siellä, että he on aktiivisina ja siellä reagoi. Että kyllä se opiskelijoiden aktiivisuus ja vireystila pysyy parempana ja oletan, että sitä kautta myös parantaa sitä oppimista. Sanoisin, että Presemossa olisi potentiaalia enemmänkin nimenomaan lisää etukäteen valmisteltuna, että tekisi tarkemman käsikirjoituksen ja valmistelisi etukäteen niitä aktiviteetteja enemmänkin ja sillä tavalla, että niitä olisi valmiina takataskussa koko ajan ja sillä tavalla niin kuin suunniteltuna sinne tuntien lomaan, että enemmän pystyisi vielä etukäteen valmistelemaan sitä ja käyttää enemmänkin. On käytettävissä kyllä kaikessa opetuksessa alasta riippumatta. Tehtävätyyppejä tietysti ne on aika yksinkertaisia, että semmoisia monimutkaisia fysikaalisia sovelluksia tai vaikka hoitotilanteisiin liittyviä kysymyksiä ei ehkä välttämättä niin laajasti pysty tekemään, mutta kaikenlaisia kysymyksiä tai kaikenlaiseen opetukseen pystyy kyllä käyttämään sitä alasta riippumatta. Presemon käyttöönotto on tosi yksinkertaista. Se on helppo ottaa käyttöön ja luennoille on helppo luoda omaa se Presemo-alusta ja sinne kysymysten laittaminen on tosi yksinkertaista ja hallinta on yksinkertaista. Näkisin, että Presemoa työelämässä pystyisi hyödyntämään esimerkiksi vaikkapa ideoiden keräämiseen, erilaisiin henkilöstön aktivointiin liittyviin kysymyksiin, vaikka äänestysten tekemiseen tai vaikka palaverissa esimerkiksi erilaisten ajatusten pallotteluun, niin pystyisi käyttämään alustana siihen.